Sitten on jakso purkitettu. Mitä mietteitä jäi Tonille? No siis teitte vaikutuksen siihen, että aika hyvin olitte tehneet taustatyötä kyllä, että on aika usein tilanteita, että on podcastia tai haastattelija, niin vähän niin kuin puhuu itsensä pussiin ja ei oikein niin kuin kartalla, että missä mennään, niin te nuoret miehet olitte hoitanut hyvin homma. Kiitos. Ja perjantai vähän taas kommentaattorihommissa siellä. Ei ole ihan yön pikkutunnelmissa, tai illan pikkutunnelmissa. Joo, ihan mielenkiintoinen, että teidän kanssa just tuossa spekuloitiinkin, että formuloissa on niin kuin tiukka tilanne. 2 kauppa on vähän niin kuin muuttunut 3 kuskin välille siitä mestaruustaistelusta, ja nyt sinne Brasilian kisaan niin luvataan sadekeliä ainakin niin kuin joka päivälle, en tiedä sitten missä kohtaa se tulee, ja sehän pitäisi vähän ehkä mennä sinne Max Verstappenin suuntaan, niin ihan innolla tuohon Formula viikonloppuun, että se on aika rennon letkeltä kuitenkin sit se kommentaattorihomma. Kyllä. Joo. Isot kiitos. Kiitos teille. Hyvä. Kyllä. Muistakaa.